Moi, mun nimi on Joonatan ja mä oon toinen tämän ohjelman juontajista. Me saavuttiin hetki sitten tänne Böörin studiolle ja tänään olisi tarkoitus keskustella monikulttuurisuudesta ja suomalaisuudesta. Moi, mä oon Jami ja mä oon toinen tämän ohjelman juontajista. Ja hienoa päästä tänne studiolle tänään haastelemaan ja juttelemaan erilaisten ihmisten kanssa. Meidän ensimmäinen vieras täällä on Jerkku. Ja Jerkku, tuu vaan studioon. No niin. Moro moro. Moro moro. Moro. Mites on viikko lähtenyt käyntiin? Erittäin mainiosti. Erittäin mainiosti. lähtenyt käyntiin, kyllä. No, me käytiin tuossa matkalla vähän safkaa, saatiin mielenkiintoisen subin mukaan sieltä. Se on mysteeri subi se. Mä en voi Mysteeri kertoa subi. reseptiä. Se Joo, joo. pysyy salassa. Pysy satassa. Okei. No aloitetaan sillä, että kerro vähän sun story siitä, että miten sä tulit Suomeen ja minkälaista oli tänne tuleminen. Menee tosi pitkälle se tarina, että siinä ei ole tarpeeksi aikaa selittää sitä tarinaa. Mutta lyhyesti sanottuna vanhemmat hikoili ja kärsi tosi paljon, että lapset Joo. saa elää todella hyvän elämän. Ja ne näki tosi paljon yöttömiä öitä ja nälkää, jotta me pystyttäisiin niinku pääsemään pois köyhyydestä sun muista. Joo. Et on surullisia tarinoita ja iloisia kokemuksia ja surullisia kokemuksia, mitä onkaan matkan varrella tullut. No. Et joo. Ja tulitte Kongosta, eikö? Joo, me tultiin Ruandasta itse asiassa. Ruandassa? Joo. Ja niin kuin kongolainen olen, mutta Ruandasta tultu Suomeen. Sen takia mä sanon, että se on vähän pidempi tarina kuin miltä se kuulostaa. Joo. Et joo. Seuraava kysymys olisi, että mitä samaa suomalaisessa kulttuurissa ja sitten tässä sun kulttuurissa oikein on? Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään samaa. Ei mitään samaa. Mutta niinku, suomalaisilla on oma kulttuuri, mitä jotkut ihmiset niinku jättää katsomatta. Että suomalaiset on todella, miten mä sanon tää, hiljainen kansa. Todella, älä puhu minulle, ellei minulla ole sinulla asiaa kansa. Ja sitten taas meidän kulttuuri on, että mä puhun sulle, vaikka mä en edes tiedä kuka se on, mutta sä oot silti mun kaveri, ymmärrät sä? Joo. Että se on niinku passiivista kontaktia, eikö positiivista kontaktia toisen ihmisen kanssa, vaikka sä et tunne sitä ollenkaan. Mutta sitten suomalaiset taas niinku, en mä tiedä, ne katsoo tosi kauan ja sitten ne yrittää lukea sen ihmisen ennen kuin ne tuntee sen ihmisen ja tekee ennakkopäätöksiä siitä ihmisestä. Ja sitten sen jälkeen, jos niiden ennakkopäätökset on hyviä, niin sitten ne päättää puhua. Et se on tosi mielenkiintoinen asia, mitä se on. Se kynnys mennä puhumaan muille ihmisille on paljon isompi. Se kynnys, se ei ole kynnys, se on muuri. Mutta niinku, se on ymmärrettävää tietenkin, koska ne ei tunne ihmisiä. Tuleeko mitään mieleen, mitään samanlaisuuksia? Mitä? Jos miettii niin kuin... Jos mä sanoisin samanlaisuuksia, niin hauskanpidossa on erittäin, tai joitain samanlaisia, että silloin kun suomalainen pitää hauskaa, niin silloin se on oikeasti hauskaa. Ja Näin se on. se on näin. No, ne on aika erilaisia. Tuntuu todella erilaisia kulttuureita, mutta niinku, sehän tässä meitä yhdistääkin, se erilaisuus. Se on se... Erilaisuus on rikkaus. Joo, just erilaisuus on rikkaus. Yes. Kyllä. Entä sitten, kun sä oot kuitenkin tullut ihan erilaisesta kulttuurista tänne Suomeen, niin mikä on ollut niin vaikeinta täällä Suomessa? Lumi. Mä sanon teille lumi. Mä astuin Suomeen. Ensimmäinen juttu, mitä mä kysyin mun vanhemmilta on, miksi täällä on puuteria ympäri maata? Sitten mun vanhemmat oli silleen, että kokeile, jos on puuteria. Ja minä niinku, no pienempänä poikana mä päätin tunkia mun käden. Siis se oli ihan jäätävä kylmä. Miksi mun käsi on jäässä? Ja niin. Mutta lumi oli semmonen shokki. No. En ollut aikaisemmin nähnyt niin valkoista asiaa kuin voi olla. Ja niin pehmeän näköistä, mutta sit samalla niin kovaa. Et niin. Se oli se sitten kans, mun on pakko sanoa tähän näin, väri. Väri on se, mikä puuttuu, niin, väri on se, mikä on todella iso juttu mun mielestä, kun meidän kulttuurissa kautta afrikkalaisessa kulttuurissa on todella paljon erilaisia värejä. Todella paljon erilaisia värejä. Et sä et niinku,
sä astut ulos, niin ensimmäinen juttu, mitä sä näet, on 700 eri väriä, mitä sun silmien edessä on. Mutta sitten kun sä oot Suomessa, niin se on sitä perus musta, harmaa, sininen sekä valkoinen ja mitä muita. Niitä just normaaleja. Itsekin mä aina koitan, että pitää päällä jotain tietenkin väriä, koska mä haluan, että se väri on jossain mulla mukana, että mä en oo se musta-valkoinen tietenkin, mutta niin. Joo. Että pakko olla väriä, mutta niin. Ja niin kuin ilmasto ja... Ilmasto, joo. Kyllä. Suomi on tosi hämäävä maa. Tiesittekö te se? Se on niinku hämäävä sillä tavalla, että täällä talvet on kylmät, mutta sitten kun on kesä ja on 25 astetta, silloin niinku ihminen rupeaa hikoilemaan. Mutta sitten kun mennään takaisin omaan maahan, 25 astetta, joilla ei ole vielä hupparit päällä. Oikeasti? Joo. Näetkö mitä mä tarkoitan? Joo, Et se on niinku, se ilmasto on erilaista. Se on vaan niinku hämäävää. Mä sanon hämäävää. No, sitten siinä on myös se ehkä, että niinku täällä ihmiset ei ole tottunut siihen kuumaan. Niin sitten heti kun tulee vähänkin lämmin ilma, niin siitä ihmiset hikoilee. Joo, just niin. Okay. Sitten me käytiin tosiaan kaupungilla kysyä ihmisiltä kysymyksiä. Vähän niin kuin haastattelutyyppisesti. Ja yksi niistä kysymyksistä oli se, että niin kuin, mitä sä tekisit, jos sä heräisit random maassa? Sä et tuntisi sieltä ketään, sä et tietäisi yhtään, missä sä olisit. Mä lähtisin seikkailemaan heti ensimmäisenä. Mä sanon sulle, mä lähtisin suoraan seikkailemaan. Ensimmäinen juttu, mitä mä teen on, mä katson, että onko mulla 3 päivän varalta bokserit mukana. Jos mulla bokserit on, mä lähden seikkailemaan. Se on yksi iso asia. Okay. Käydään katsoa, mitä muut ihmiset kaupungilla on vastannut tuohon samaan kysymykseen. Yes. Interesting question. No ensinnäkin, jos en mä osaa kieltä, niin jotenkin löytää joku kommunikaatiotapa. Ylipäätään säännöt jotenkin, että miten mä selviydyn siinä maassa. Riippuu tietenkin, mitä mulla on matkassa ja rahallisesti, missä tilanteessa on ja näin edelleen. Ainakin mä ensin varmaan panikoisin, että mitä ihmettä, että missä mä oon. Varmaan seuraavaksi mä etsisin ehkä joku ihmisen ja sit mä kysyisin siltä, että sä lainata tyyliin kännykkää, että mä voisin vaikka lähettää mun perheelle jotain viestiä. Vähän selvittää tietenkin sitä maata. Selvittää, missä sitä on. Ja... Saatiin kyllä aika mielenkiintoisia tyyppejä mukaan. Eikä siirrytä eteenpäin ja kutsutaan meidän seuraava vieras Svetoslav tänne studioon. Svetoslav on tosiaan kotoisin Bulgariasta, mutta että tervetuloa. Kiitos ja terve vaan teilläkin. Hei, hienoa saada mukaan tänne studion kanssa. Sä oot päässyt tulla seuraamaan tätä haastattelua tuolla kulisseissa, niin onko sulla jotakin niin kuin, ajatuksia näihin niin kuin, viimeisiin kysymyksiin? No ei itse asiassa. Mä rupesin miettimään, mitä erilaista Bulgarian kulttuurissa on niin kuin Suomeen verrattuna, mutta mä huomasin, että siinä ei itse asiassa ole paljon eroa muuta kuin ilmastoa myös. No, onko bulgarialaiset kanssa vähän sillä niin kuin varautuneita tyyppejä? Ne on. Jotkut niistä on kyllä paljon sosiaalisia, mutta suurin osa niistä ei oikeasti ole. Ne vaan katsoo, että ne saa niiden työt valmiiksi. Mut joo, mä kerron susta, että sä oot Bulgariasta, mutta kuka sä niinku muuten oot? Kuka sä oot? No mä oon Svetoslav Velev. Mä en oikeastaan tiedä, mitä mä voisin vastata tuohon kysymykseen. Mä oon introvertti, joka pysyy melkein koko ajan kotona, koska mä en pidä paljon ihmisistä ja mä en pidä olla niin seuraus muiden kanssa. Oon tekemässä yleensä kouluhommia tai ihan vaan pelaan pelejä. Joskus mä käyn ulkonakin yhden kaverin kanssa, koska joo, niin kuin mä sanoin, mä en pidä. Jos mietitään sitä kanssa tavallaan sitä tarinaa, että miten sä niin kun koit sen Suomeen tulemisen silloin, kun sä tulit, muistatko siitä ajasta? Mä muistan, mä tultiin joskus kesäkuussa, silloin oli täällä itse asiassa aika lämmintäkin. Niin ainoa asia, mitä mä mietin koko ajan matkalla Vaasaan, oli se, miten täällä voi olla näin valoissa 2 aamulla. Kun Bulgariassa yleensä 9 eteenpäin on erittäin pimeä, siinä ei näy yhtään mitään. Sitten täällä on vaan valoissa ja näkyy kaikki ihan tavallisesti. Ihan niin kuin vaan olisi päivä, sitten mun yritmi meni ihan sekaisin silloin. Joo. Ne sanoivat, että tervetuloa pohjoiseen, poika. Joo. Oliko mitenkään muuten niin kuin kulttuurishokkeja, jos miettii ilmastoa tai kieltä tai muuta tällaisia asioita? No asiakaspalvelu on täällä ainakin paljon erilaisempia. Täällä esimerkiksi ihmiset on paljon ystävällisempiä verrattuna
Bulgariassa, kaupassa esimerkiksi tai ihan vaan muussa. Sitten täällä ne yrittää auttaa sua mahdollisimman paljon, jos sä pyydät apua vaikka kadullakin. Jos teillä olisi yksi supervoima, minkä te saisitte valita, mikä se olisi? Teleportti. Justiin. Se pystyisi näkemään kaikki paikat niin kuin maailmassa. Jep. Ja sitten kun on niitä avaruusjuttuja, mitä onkaan, niin kun on niitä planeettoja, jotka on samanlaisia kuin maapallo, tai on niitä planeettoja, jotka on samanlaisia kuin maapallo, niin ajattelu, jos sä pystyt näkemään sen ja kuvaittelemaan sen sun päässä, sitten sä vaan avaat se teleportti siihen ja sä oot yhtäkkiä siellä. Kelatkaa, kuinka siistiä se olisi. No, pakko sanoa, noiden perustelujen takia mä itsekin varmaan valitsisin teleporttaamisen. Eikö? Okay. Seuraava kysymys on, ja tämä on yksi kysymys, mitä me kanssa kysyttiin kadulla jengiltä, on se, että mitä suomalaisuus teidän mielestä on? Mulla tulee vaan sauna, sitten perkele ja... Torilla tavataan. Ei torilla tavata. Torilla tavata on niin semmoinen trendikäs juttu, että se ei ole enää niin suomalainenkään asia, kun jos sä katsot justiin sosiaalisia mediaa, niin kaikki pilkkaa justiin suomalaisia justiin sen takia, että ne sanoo torilla tavataan. Mutta niin, sekin on yksi suomalainen juttu. Mut torilla tavataan on silloin, kun ollaan voitettu jossain lätkässä, eikö? Silloin sanotaan torilla tavataan, muuten ei. Mut niin, sitten mikä muu? Jos miettii vaikka suomalaista luonnetta, että minkälaisia suomalaiset yleensä on? Hiljainen kansa. Hiljaisia. Hiljaisia. Jos vertaa vaikka Ruandaa, onko ne... Niin, tai bulgarialaisia. Hiljainen kansa. Suomalainen on hiljainen henkilö. Hän viisas mies kerran sanoi, että he miettivät 7 kertaa ennen kuin he puhuvat. Se on varmaan totta. Se on se, mitä mä näen suomalainen. Ne miettii 7 kertaa ennen kuin ne puhuu. Ja se on sitä, mitä mä kans kunnioitan suomalaisissa, että ne miettii ennen kuin ne puhuu. No, mulla on vielä yksi lisäys tähän ainakin Bulgarian kulttuuriin verrattuna, niin täällä ihmiset käy paljon mökillä. Tämä on yksi asia, mitä Bulgariassa on. Mäkki on se. Selittäkää mulle mökki. Mikä mökki? Minkä takia mökki? Miksi mökki? Miksi? Siellä tykätään rentoutua. Niin, se on suomalaisille kesällä paikka, missä ne voi ottaa iisisti ja paeta vähän sitä perusrutiinia. Unelman paikka suomalaiselle. Jos sulla on suomalainen ja sä oot mökki, niin et sä tarvitse mitään muuta elämässä. Mä ite en ehkä ole niin mökki-ihminen, mutta suurin osa varmaan suomalaisista on. Muitakin suomalaisia asioita on varmaan just sauna ja mökkeileminen. Ja... Okei, toinen asia. Koffi. Kahvi. Ei, koffi. Koffi. K-O-F-F. Tai sitten olut. Karhu. Koffi, aivan. Mikä on bisse? Mikä se on? Minkälaista nautintoa? Mä en ikinä ymmärtänyt alkoholia ja suomalaisia. Se on erittäin kiinnostavaa asia, kun sä näet suomalaisen juovan verrattuna ulkomaalaisen, joka juo. Se on totta. Kun suomalainen juo, niistä tulee puheliaita. Kun suomalainen juo, niin se avaa tavallaan toisenlaisen oven siinä ihmisen sisällä. Sä et ole ikinä edes nähnytkään sitä ihmistä. Se näyttää sulle asioita, mitä hän pitää itsellänsä. Mutta sitten kun me vertaillaan justiin omia ulkomaalaisia kavereita ja sitten suomalaisia kavereita, kun ne juo, niin se on erilaista. Se on täysin erilaista. Koetteko te itse olevanne suomalaisia? No mä en ainakaan vielä. Mun mielestä suomalaisuus on se, että osa käyttäytyä ihan niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa. Että sä periaatteessa tiedät, mitä täällä tapahtuu, ja mä en ehkä osaa sitä vielä täydellisesti tai ei läheskään puoleen asti. Mun suomen kielitaidot on ehkä jonkin verran hyviä, mutta mulla on vielä paljonkin ongelmia suomen kielen kanssa. Okay. Serkku. Mulla taas on se, että mä en koe olevani suomalainen, koska mä osaan käyttäytyä kuin suomalainen. Mä tiedän, miten suomalainen käyttäytyy. Mun suomen kielen taito on basically yhtä hyvä kuin suomen kielen taito pitäisi olla hyvä. Mutta syy, minkä takia mä en koe olevani suomalainen, on se, että mä oon erilainen.
niin kuin ihan luonnostaankin. Että jos mä voin pistää maskin päälle, niin kuin kokonaan niin kuin mustat vaatteet kokonaan päälle ja kävellä sun viereen ja ruveta puhua sulla suomeen, niin mä voin vaikka lyödä 10 € veto, että joku tuntematon ihminen luulisi, että mä olisin suomalainen. Että niin kuin se on niin kuin, mä voisin tehdä niin, mutta niin kuin, jos mä ottaisin sen maskin pois, niin ei kukaan ikinä olisi arvonnut, että mä olisin suomalainen. Et se on se, että mä en koe olevani suomalainen, koska olen erilainen justi, no, ihonvärin perusteella, luonteeni perusteella ja koska mä tykkään kokeilla tosi paljon erilaisia asioita, niin sen perusteella kanssa mä en koe olevani suomalainen. Jos mietitään vaikka jotain niin kuin, USAta, eikö? Kun sehän oli niin kuin, historiassa, siellä on ollut tosi paljon just eurooppalaisia, mutta nykyään niin kuin, tosi iso osa siellä on niin kuin monikulttuurista jengiä. Ja se, että jos mietitään, että jos sä oot USA-lainen, niin ei sulle heti tule mieleen, että niin, okei, sä oot just tämmönen, vaan se on tosi tavallaan laaja se skaala, että mihin sä voit niin kuin, sijoittautua, eikö? Niin onko Suomessa tai suomalaisuudessa sit vielä niin kuin semmoinen, että okei, suomalaiset on just näin tietynlaisia, vai voisiko siinä olla niin kuin kans tämmöinen isompi skaala? On olemassa, on niitä isompia skaaloja, on tietenkin. Sitten on myös niitä, jotka haluaa olla justiin niitä oudolla tavalla ylpeä suomalainen. Et niin kuin on olemassa ylpeä suomalainen, sitten on olemassa ylpeä suomalainen. En mä osaa selittää tätä sillä tavalla, mutta niin kuin ylpeä suomalainen on semmoinen, joka pystyy kommunikoida tuntemattoman ihmisen kanssa ja näyttää sitä niin, että hän on itse suomalainen. Niin kuin vaikka hän ei puhu tai käyttäydy kuin suomalainen, sä tiedostat, että hän on suomalainen. Se on mun mielestä niin kuin se niin kuin suomalainen. Että sä niin kuin näytät, kuka sä oikeasti oot. Esimerkiksi silloin, kun sä oot niin kuin suomalaiset on kännissä, niin silloin on niin kuin suomalaisia. Tämmöinen sä oikeasti oot. Sä oot mukava, sä oot kiva. Sun kanssa helppo keskustella. Sä niinku tuut toimeen erilaisten ihmisten kanssa, vaikka sä et tunne niitä. Sä niinku meet yhtäkkiä ja rupeat halaa niitä. Mä oon niinku mitään. Niinku tommonen, semmonen on suomalainen. Semmonen niinku ystävällinen henkilö, joka on valmis auttamaan ihmisiä, vaikka sä et tunne niitä. No sit on olemassa niitä niinku tosikko-ihmisiä, niitä, niin, jotka on sillä, että mä en halua auttaa sua vaan sen takia, koska sä et ole suomalainen. Niin, totta kai niitä löytyy niin kuin joka paikasta. Joka paikasta niin kaiken tyyppisiä ihmisiä. Mutta vaatiiko se, niin kuin, pitääkö sun olla suomalaisena? Pitääkö sulla olla tietynlainen luonne? Pitääkö sun näyttää tietynlaiselta? Ei. Et kyllähän se niin kuin, voi olla tosi niin kuin, laaja skaala periaatteessa. Se voi olla laaja skaala. Sä voit olla periaatteessa niin kuin tummaihoinen, silti koet itsesi olevasi suomalaiseksi, koska jos susta tuntuu, että sä oot suomalainen, niin sä oot suomalainen. Jos sä oot ylpeä siitä maassa, missä sä asut, jos sä haluat kutsua, niin kuin, jos sä oot ylpeä sen verran, että sä kutsut sitä maata niin kuin kodiksi, silloin sä oot suomalainen. Koska me asutaan maapallossa, missä on vaan rajoja. Ja jos me rajat otetaan pois, niin mehän oltaisiin periaatteessa eläimiä, jotka asuu niin kuin ympäriinsä. Et meillä ei olisi paikkaa, mihin me mennään. Mutta ainoa juttu, mikä meitä erottaa, on vaan se, että meillä on se juttu, että joo, sä oot nyt suomalainen, sä oot nyt ruotsalainen, sä oot nyt minkä maalainen ikinä ootkaan. Ja niin kuin, ne ihmiset erottaa toisiaan vaan sen takia, koska ne ei ole samasta paikasta kotoisin. Mutta ne ei ikinä muista sitä niin, että sulla on sydän, joka pumppaa verta. Mulla on sydän, joka pumppaa verta. Hänellä on sydän, joka pumppaa verta. Me ollaan ihmisiä, eikö? Niin, kaikki on ihmisiä. Kaikki on ihmisiä, exactly. Mutta kuka sanoo, että sun pitää olla suomalainen? Se on silti ihminen, eikö? Se, että sä oot kotoisin jostain paikasta, ei ole merkitystä sillä niin, että oot sä ihminen. Se, niin ei se määrää sun ihmisarvoa, mistä se ei määrä sun, just niin, se ei määrä sun ihmisarvoita mitenkään. Jos mietitään vielä sitä, että niin kun, jos suomalainen voi olla niin kun tosi laajalla skaalalla, että sillä ei ole niin väliä, että miten, niin kun, minkälainen luonne sulla on, että sä näytät, niin koetteko te silti, niin kun, koetteko te silloin olevanne suomalaisia? Ehkä. Sillä tavalla. Mä oon vieläkin sitä mieltä, että mä en koe oleva suomalainen. Suomi on mun koti. Suomi on paikka, minkä mä sanon, että joo, että mulla on koti täällä näin. Se on mun koti. Niin kuin,
Mutta siltikään mä en koe, että niinku mä oon suomalainen vaan sen takia, että mun koti on täällä. Mun koti voi olla vaikka missä puun keskellä, ei mitään, niin se paikka, mikä on ei mitään, se on mun koti. Silloinhan sä sanot, että, että jos sä sanot, että mä menen kotiin, niin sä menet sinne. Se on totta. Vaikka sä menisit muussa maassakin asumaan, niin sä et mietit, mistä sä oot alun perin ollut, vaan sä mietit, niinku, soviiko sä siihen yhteiskuntaan ja pidätkö sä noista ihmisistä, jotka oikeasti on siellä. Ja hyväksyykö ne sua sellaisena, mitä sä oot. Se on varmaan kyse siitä, että tunneeko sä niin itse kuuluvassa siihen yhteisöön, että missä elää. Sitten jos mietitään, että mitä suomalaiset vois niin oppia muista kulttuureista. Please, väriä elämää. Väriä elämää. Niin kuin, jos mä oon rehellinen, väriä elämää, niin kuin, väri tuottaa kaikille sille. Niin kuin, mä en osaa selittää sen enempää muuta kuin, että koittakaa olla samanlaisia ihmisiä kuin te olette kännyssäkin niin kuin normaalisti. Ja siinä samalla niin ottakaa väriä mukaan, koska te saatte ihmiset pelästymään ja luulemaan, että te ette edes halua puhua niillä, vaikka te oikeasti olette kuinka kiinnostuneita siitä henkilöstä, mutta te ette näytä sitä, niin näyttäkää se. Se on siistiä, kun suomalainen näyttää kiinnostusta muihin ihmisiin. Koska ihmisestä oppii tosi paljon asioita, niin kuin valtavasti asioita, jos vaan opit tutkimaan sitä ihmistä. Kyllä. Entä jos miettii niin kuin bulgarilaista kulttuuria, niin mitä suomalaiset voisi oppia siitä? Mä sanoisin sama asia kuin häntäkin, koska täällä on oikeasti vähän vaikea avautua niin kuin suomalaiselle. Sun pitäisi tutustua siihen, olla muutama vuotta kavereita. Sitten vasta sä pystyisit niin puhumaan asioista sen kanssa. Muuten on kyllä vähän vaikea. Eli niin suomalaiset on, ehkä jos vertaa muihin kulttuureihin, niin vähän varautuneempia ja hiljaisia. Ja ehkä sitten se on asia, niin mistä voisi niin ehkä yrittää päästä eroon. Hei, kiinnostavia pointteja. Käydä katsomaan, mitä kaupungilla vastattiin. Sometimes it's cold, but here is like other level. Things like sauna. Yeah, definitely. Sauna is a Finnish thing. And yeah, I don't know, maybe also the hair. I am brown, you are mostly blonde. Yeah. You can see I'm not Finnish. No se on sitä, että käydään saunassa ja vietetään näitä perinnejuhlia tai joulua ja pääsiäistä, vappua. Voisi olla vähän puheliaampia ja sosiaalisia mahdollisesti. Ehkä semmoinen itsenäisyys. Purraa hammasta ja Niin, just semmosia. Olla enemmän avoimempia. Koulutustapoja. You can be more open with other people. Like in Spain we speak a lot, we speak loud, and here you can see the difference. Minkälaisia ajatuksia heräsi? Se suurin osa noista provasi mun pointin. Koska jos mä kerron teille salaisuuden, että mä opin mun suomen kielen sillä tavalla, että mä tavallaan pakotin mun suomenkielisiä kavereita tutustumaan muuhun niin kuin ihmisenä, just sillä, että niin kuin keskustelemaan niiden kanssa paremmin ja sillä tavalla mun kielen niin kuin taito kehittyy. Jos mietitään niin kuin identiteettiä, että miten se teidän identiteetti tavallaan muuttui siinä vaiheessa, kun te olitte siinä muuttoprosessissa, kun te olitte tulemassa Suomeen ja sen aikana, kun te olette ollut täällä? No musta on tullut ainakin paljon hiljaisempi kuin ennen, sen mä voin sanoa. Mä en tiedä susta, mutta mä oon ollut aina Jerkku. Sä oot Mä oon ollut aina tämmönen positiivinen ja mä tykkään kysellä ihmisistä, jotka on hiljaa. Mä kysyn niitä paljon, koska en mä tiedä, ihmiset on mun mielestä mielenkiintoisia samaan aikaan pelottavia, mutta mielenkiintoisia. Onko Jerkku niin ennen Suomeen tuloa täysin samanlainen kuin Jerkku Suomeen tulon jälkeen? Vai onko se niin muuttanut sua ihmisenä? On se pikkasen muuttanut mua ihmisenä. Silleen niin kuin, miten mä sanoisin tää? Mä oon oppinut ajan myöten kyllä olemaan hiljaa ja niin kuin miettimään ennen kuin mä puhun, tietenkin. Mutta sitten kanssa on se osapuoli mussa, joka ei halua olla hiljaa. On se osapuoli mussa, joka haluaa jatkuvasti keskustella ihmisten kanssa, koska mä en tykkää hiljaisuudesta, jos mä oon ihmisten parissa. Et niin kuin mieluummin, kun mä oon ihmisten kanssa, niin mä haluan pitää puhelimen niin kuin tietenkin taskusta, että niin kuin saada sitä sosiaalisuutta näkyviin ihmisten kanssa, koska
ikinä tiedä, mitä muun ihmisen päässä liikkuu, tiedätkö? Että se on niin kuin aina niin mielenkiintoista. Ja niin. No, se on elämässä tärkeää niin kuin ihmissuhteet. Sehän on se pointti. Jep. Tärkeä asia. Okay. Entä Sveto, onko niin Sveto ennen Suomeen saapumista, niin millä muulla tavalla se on muuttunut kuin se, että susta on tullut hiljaisempi? No jotenkin mä uskalsin puhua paljon enemmän ihmisten kanssa. Täällä, kun mä tulin tähän, kaikki oli ihan uutta. Mä en osannut ollenkaan mitään kieltä. Mä en osannut englantia silloinkaan. Niin oli oikeasti yli vaikea kommunikoida. Niin ehkä siitä mä oon oikeasti oppinut olla enemmän hiljainen eikä puhua. No. Hei, kiitos teille. Kiitoksia teille ja kiitoksia tästä haastattelusta. Oli erittäin mukavaa. Yes. Mutta katsojillekin, suomalaiset, please puhukaa pikkasen enemmän kuin normaalisti. Ei mulla mitään muuta. Nähdään. Yes. Okay. Ja katsojille vielä, että voitte sit käydä katsoa, olen eurooppalainen IG-tilillä, niin kun keskustella tästä asiasta ja niin kun käydä katsoa lisää sisältöä, mikä liittyy tähän. Sieltä löytyy. Yes. Mutta kiitos kaikille katsomisesta. Mä oon Joonatan. Ja mä oon Jami. Moikka!